Täällä Sipoon Hintspyyssä oli 3 vuotta sitten iso talvimyrsky, jolloin kaatui paljon puita ja tästä muodostui tämmöinen luonnon oma hakkuualue. Ja viime vuonna sain täältä hurjasti korvasieniä. Ne on kyllä niin hyvin piilotettu, että vaatii ihan oman korvasieni silmän avauksen, että niitä voi löytää. Täältä ainakin pilkottaa muutama korvasieni. Useimmiten kun löydät yhden, niin löydät useamman. Siinä aika komea. Tässä jatkan näiden keräämistä ja palataan sitten näiden omanlaiseen valmistukseen. Miten tulee käsitellä korvasienet niin, että ne ovat syömäkelpoisia. Käsittelen tässä näitä korvasieniä käyttökuntoon. Eli mä poistan nämä multaset jalat. Ja sitten mä oon puolittanut ja tarkistanut, että ei ole etanoita siellä sisällä. Sitten huuhdellaan huolellisesti. Ja sen jälkeen keitetään 1/3 sieniin nähden keitin vettä. Annetaan kiehua kunnolla 5 minuuttia, jonka jälkeen ne valutetaan keitinvesi pois, huuhdellaan huolella ja keitetään uudestaan 5 minuuttia 1/3 vedessä. Ja muistetaan tuulettaa huolellisesti, eli pidetään ikkunat auki ja huolehditaan, että se keitinveden mukana tuoma höyry ei jää huoneilmaan. Ja muistetaan, että missään nimessä sitä keitinlientä, keitinvettä ei saa käyttää mihinkään.